Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa Tunteet ja mielenterveystyössä webinaariin. Tämä webinaari on viimeinen Riskit haltuun seurakuntatyössä webinaarisarjassa, eli ne aikaisemmat webinaarit ovat vielä kuunneltavissa ja aineisto löytyy webinaarisarjan nettisivulta. Eli Riskit haltuun seurakuntatyössä webinaarisarja käsittelee vaarojen ja haittojen selvittämistä ja ehkäisemistä seurakuntatyössä. Ja webinaarisarjaa on suunnitellut ja toteuttanut kuntaryhmä Riskit haltuun seurakuntatyössä -hankkeen työryhmän jäsenet. Nyt kiertää ääni. Okei. Eli webinaarisarja on suunnitellut ja toteuttanut kuntaryhmä Riskit haltuun seurakuntatyössä -hankkeen työryhmän edustajat, jotka ovat työmarkkinajärjestöjen edustajia listattuna siellä. Pitemmittä puhetta, niin mennään varsinaiseen asiaan. Jos olet ensimmäistä kertaa Teams-webinaarissa, niin sieltä näkyy ne toiminnot. Pidä kamera ja mikrofoni kiinni silloin, kun et ole itse puhumassa, ja puheenvuoroja voi pyytää nostamalla kättä, eli siellä on se viittaustoiminto. Chatin kautta voit myös kysyä ja kommentoida. Päivän ohjelma näkyy tässä, eli noin puolessa välissä pidetään lyhyt tauko. Mutta pitemmittä puhetta, niin olisin valmis jo päästämään Iidaa aloittamaan. Jos sinä, Iida, olet valmis, niin mennään siihen varsinaiseen asiaan. Ole hyvä, Iida. Mä lopetan esittämisen itse. Ihanaa. Kiitos. Kiitos. Kiitos tosi mukavasta introsta ja siitä, että päästiin ajoissa aloittamaan. Se on harvinaista herkkua. Tuntuu, että nyt etäaikana niin aina tuppaa asiat venymään ja vanumaan. Niin tässä on kyllä jämäkkyyttä. Ihailtavaa jämäkkyyttä. Nyt pitäisi näkyä, eli hihkaskaa, jos ei näy sieltä dia. Ja tosiaan, terve kaikille. Ihana olla täällä. Mun nimi on Mäkikallion Iida ja olen taustaltani psykologi. Paljon teen töitä justiinsa organisaatiopuolella, valmennan tunne- ja vuorovaikutustaitoja esimiehille ja tiimeille ja johdolle. Ja sitten pidän myöskin yksilön vastaanottoa, että teen myöskin yksilötyötä, että tulee, on semmoinen kontakti siihenkin puoleen, että mitä oikeasti yksilöiden sisällä tapahtuu, ja paljon tietenkin on työn uupumukseen liittyviä asioita ja nimenomaan vuorovaikutustilanteisiin asioita, mitä silläkin puolella käsittelen, niin semmoisella taustalla ja todella innolla odotan tätä sessiota. Ihana olla teidän kanssa. Mä oon saanut aiemmin muutamissa projekteissa tehdä myöskin eri seurakuntien kanssa ja olla kirkon asioissa mukana, niin on ollut tosi ilahduttavaa jotenkin saada tutustua siihen, että miten monimuotoista työtä ihan oikeasti tehdään. Että sitä ei äkkiseltä tule ajateltua, että kuinka monenlaatuista työtä seurakuntatyössä pitää, mitä se kaikkea pitää sisällään. Olette niin merkityksellisten asioiden äärellä, että jotenkin sen parempaa asetelmaa ei oikein voi olla, niin kiva, että saan olla täällä tänään. Ja tosiaan laittakaa ihmeessä chattiin koko esityksen ajan kommentteja, kysymyksiä. Mä tosi mielelläni nostan sieltä. Meillä on aika näpäkkä aikataulu, mutta lyhykäisyydessään tosi mielellään vastaan ja nostan teidän kommentteja ja otetaan niitä mukaan keskusteluun. Niin olisi hirveän kiva kuulla, että mitä ajatuksia herää ja mitä te ajattelette. Niin. Mä koitan, jos mä katson tänne oikealle, niin se tarkoittaa, että mä katson chattia, joten pahoittelut siitä. Siellä on se mun chatti-ikkuna, niin jos en koko ajan katso tänne teitä silmiin, niin seurailen chattia. Mutta tunneilmasto, yhteisen tunneilmaston vaikuttaminen, lähdetään liikenteeseen. Eli jotenkin, jos mä ajattelen tunneilmastoa, niin ja siihen vaikuttamista ja miten tunneilmasto vaikuttaa työkykyyn, työhyvinvointiin, niin
jotenkin se on niin sellainen että jos miettii kaikkia työhyvinvoinnin eri osa-alueita, työkyvyn osa-alueita, niin tunne ilmasto, eli se ilmapiiri, miltä se mitä on ihmisten välillä maistuu, onko semmoinen jännitteinen ilmapiiri vai kokeeko, että pystyy olemaan täysin omana itsenään siellä töissä vai pitääkö joidenkin asioiden ympärillä kävellä vähän varpaillaan vai onko erilaisia jännitteitä vai onko semmoinen, että mä pystyn jotenkin, uskallan olla se tuoda esiin haastavia teemoja, uskallan käsitellä vaikeitakin asioita, että mun ei tarvi ikään kuin koko ajan pelätä sellaisia sosiaalisia riskejä. Niin se on niin perustavanlaatuinen asia, jos miettii ihmistä ihan tämmöisen niin sosiaalisena olentona, että minkälainen olento ihminen on, että se ei ikään kuin voi olla vaikuttamatta oikeastaan kaikkiin työhyvinvoinnin osa-alueisiin jollakin tavalla välillisesti. Että se, että me ollaan niin herkistyneitä sille, tunne niin kuin, ikään kuin ihan biologisena olentona sille, että onko tässä meidän laumassa kaikki hyvin, mitä tapahtuu, onko me vaarassa olla vähän ulkopuolella, onko meillä kaikki jees, että se on niin osa ihan meidän biologista järjestelmää, että sekä fyysisellä tasolla se, että joku katsoo vähän pahalla silmällä, niin se herättää jo stressireaktiota ja saatika sitten psykologisella tasolla, miten se vaikuttaa ja sosiaalisella tasolla, että kaikkiin ikään kuin mistä kulmasta voidaan jotenkin työhyvinvointia tarkastella, niin ei oikeastaan oikein löydy sellaista kulmaa, mihinkä jollakin tavalla tunneilmasto ei vaikuttaisi. Ja kun tutkitaan tunneilmastoa, niin puhutaan paljon, että no miten sitä voi ajatella, että minkä laatuinen se on, niin puhutaan tällaisesta viime aikoina paljon tutkittu tällaista kuin psykologinen turvallisuus, eli ihmisten kokema psykologisen turvallisuuden kokemus. Ja se on ikään kuin yksi tämmöinen tapa, mitä voi jotenkin ajatella, että minkä laatuinen se on se tunneilmasto, eli onko ihmisillä semmoiset niin kuin psykologisesti turvallinen olo, tarkoittain sitä, että ihmiset kokee, että he pystyvät ottamaan näitä sosiaalisia riskejä, että he ei tarvitse koko ajan pelätä tulevansa nolatuksi tai että no jos mä kysyn tämän kysymyksen, niin vaikutanko mä jotenkin epäkompetentilta tai jos mä epäonnistun, uskallanko mä tuoda esiin, että hei, tämä meni pieleen tai uskallanko mä nostaa semmoisia asioita keskusteluun, jotka on vähän siellä pinnan alla, jotka on vaikeampia, josta tiedetään, että siinä tulee olemaan joku tunnelatautunut tilanne, että uskalletaanko me mennä niihin aiheisiin. Et psykologisella turvallisuudella viitataan nimenomaan siihen, että miten ihmiset kokee ja arvioi sen, että pystynkö mä ottamaan tässä kontekstissa sosiaalisia riskejä, kuinka helposti. Mitä korkeampi psykologinen turvallisuus, niin sitä enemmän ihmiset kykenee ikään kuin olemaan, miten sanois, niin kuin avoimena, haavoittuvana itsenään ja käsittelemään vaikeampiakin asioita. Ja jos psykologista turvallisuutta ei ole, niin silloin se, mikä jotenkin leimaa sitä tunneilmastoa, on semmoinen, että ihmisillä menee hirveästi energiaa siihen, että miettii, että mitäköhän noi muut ihmiset ajattelee, jos mä teen näin, mitä tapahtuu, jos mä teen näin, jos mä nyt kysyn, niin miltäköhän mä muiden silmissä vaikutan, eli mä koko ajan ikään kuin joudun olemaan varpaillaan siitä asiasta, ja tämähän on semmoinen homma, että kaikkihan me koko ajan arvioidaan, että no hei, minkälainen tässä kontekstissa se tunneilmasto on ja minkälainen se psykologisen turvan taso on ja siihen vaikuttaa yksilölliset tekijät, miten ylipäätään luottaa ihmisiin ja sitten ne, että minkälaisia kokemuksia sen kyseisen tiimin kanssa sen kyseisen kontekstin sisällä on ollut ja näin poispäin. Mutta me ehdottomasti pystytään lähteä siihen vaikuttamaan ja rakentamaan, minkälaiseksi se tunneilmasto muodostuu. Tuleeko siitä psykologisesti turvallinen vai mihin suuntaan se ikään kuin lähtee kehittymään. Ja tähän mä olin ottanut vielä tämmöisen ehkä havainnollistavan kuvan, että mä näen, että psykologinen turvallisuus on vähän niin kuin verrattavissa fyysiseen turvallisuuteen. Että jos sitä perus ikään kuin turvan kokemusta ei ole siellä, niin ne kaikki hyvinvoinnin tekijät, mitkä sitten lähtee rakentumaan siihen päälle, että on vähän turha puhua motivaatiosta ja erilaisista ja oppimisesta ja niin kuin tämmöisissä niin kuin ylemmän tason tekijöistä, jos oikeastaan siellä on niin kuin
se kokemus, että ihmiset joutuu olemaan varpaillaan, niin tällaiset asiat ei pääse sitten tulemaan esiin. Että se on ikään kuin se pohja, minkä päälle rakennetaan, ja sen takia tunneilmasto on niin uskomattoman tärkeä asia kiinnittää huomiota, ja se, että koska ihminen on olentona semmoinen, että meillä on taipumus kiinnittää enemmän huomiota negatiivisiin asioihin ja olla niin kuin, tulkita vaaraa sielläkin, missä sitä ei ole, niin sen takia se vaatii ikään kuin semmoista aktiivista, että me nostetaan esiin asioita, mitkä on jäänyt painamaan, ja me vahvistetaan positiivisia tunteita ja käsitellään niitä haastavia asioita, koska jos me jätetään se ikään kuin oman onneensa nojaan, niin on taipumus mennä kohti semmoista epäsuotuisaa tilannetta. No, mutta se siitä introsta, eli psykologinen turvallisuus, todella perustavanlaatuinen tekijä, jonka päälle rakentuu hirveän monet muut työhyvinvoinnin tekijät. Ja miten me voidaan sitten tähän psykologiseen turvallisuuteen, psykologisesti turvalliseen tunneilmastoon lähteä vaikuttamaan, niin yksi väylä on sen kautta, että miten me kehitetään meidän tunne- ja vuorovaikutustaitoja. Ja tunnetaidot, niin tutkimuksessa siitä ei ole yhtä yhtenäistä määritelmää, että mitä sillä oikein tarkoitetaan, mutta jokainen tutkija vähän omalla tavallaan sen määrittelee ja on erilaista jakoa, mutta mä ajattelen, että aika yksi semmoinen selkeä hyvä jako on se, että tunnetaitoihin liittyy sekä se, että miten mä käsittelen tunteita itsessäni, miten mä havaitsen tunteita, miten mä ymmärrän tunteita, miten mä pystyn säätelemään, miten mä pystyn ohjaamaan mun omaa toimintaa arvojen mukaisella tavalla, esimerkiksi just tunnelatautuneissa tilanteissa. Ja sitten siihen liittyy tämä toinen puoli, eli joka enemmän tätä sosiaalista tietoisuutta, eli miten mä tavoitan, mitä toisessa ihmisessä tapahtuu, tai miten mä ymmärrän, että mitä tässä sosiaalisessa kontekstissa, niin mitenköhän mun oma rooli liittyy tähän. Eli esimerkiksi, että jos mä oon jossain kokouksessa ja joku on siinä pitämässä esitelmää ja mä vaikka eturivistä lähden, ihan vaan haluaisin hakea kahvia ja lähden hakemaan eturivistä kahvia, niin se, että mä tavoitan sen, että hetkinen, toinen on tekemässä jotain itselleen jännittävää tuolla, ja ihan vaan tämä, että vaikka mä kuuntelen, mutta se, että mä lähden hakemaan kahvia, niin tämän toisen ihmisen ikään kuin silmissä tämä voi näyttää siltä, että mua ei kiinnostaisi tämä hänen asiat. Mä hahmotan mun oman toiminnan sosiaalisissa tilanteissa. Sitä mä tarkoitan tässä tällä systeemiäly-asialla. Ja sitten tänne liittyy ihan tällaiset ihmissuhdetaidot, eli vaikuttava kommunikaatio. Konflikti voi olla hyvin vaikuttavia, kyllä. Konfliktin ratkaisu, dialogitaidot, ihan että miten pystytään olemaan yhteydessä toiseen, kuulemaan. Ja miten havaitaan, kun jossakin on semmoinen toimimaton dynamiikka, että hetkinen, ja miten niitä asioita puretaan, nostetaan esiin sillä tavalla, että se yhteys pystyy säilymään. Eli haastavien tilanteiden käsittely. Eli tämä kokonaisuudessa, ja tänään kun mennään tunneilmaston johtamiseen, tai miten jokainen voi omalta osaltaan vaikuttaa ikään kuin siihen yhteiseen tunneilmastoon, niin mennään enemmän tänne sosiaalinen tietoisuus, ihmissuhdetaidot ikään kuin puolelle. Mutta mä haluan tähän alkuun vaan nostaa sen, että siltikin kaiken sen pohjana on tämä, miten me itse tunnistetaan tunteita itsessämme, että ei ole mitään ikään kuin sellaista, että mä olisin jotenkin hirveän hyvä tunnistamaan, että mitä jotenkin ympärillä tapahtuu, jos mulla on suhde mun omiin tunteisiin täysin jotenkin leikkaantunut, tai mä en tavoita, mitä itsessäni tapahtuu. Tai sitten, että se, jos miettii vaikka, että mikä sun kyvykkyys tai kapasiteetti on olla vaikka jossakin käsitellä semmoisia tunnelatautuneita tilanteita jotenkin niin kuin viisaudella, niin sehän paljolti pohjautuu siihen, että miten sä pystyt säätelemään itse asiassa sitä tunnekokemusta, mitä sussa itsessä lähtee tapahtumaan niissä tilanteissa, jotta sä et ohjaudu suoraan siitä reaktiivisesta tunteesta käsin tai nappaat nopeasti kiinni itsesi, kun huomaat, että hetkinen, nythän mä lähdin tunnepohjaisesti tästä suoraan reaktiivisesti toimimaan. Eli tämä ihan tähän alkuun semmoisena jotenkin muistutuksena, että nämä omat tunnetaidot kulkee tässä mukana, vaikka tänään otetaankin fokukseen tämä, että miten johdetaan ikään kuin sitä yhteistä tunneilmastoa, mutta se ei ole oikeastaan, me ei pystytä tekemään sitä ilman, että meillä on myöskin yhteys tähän meidän omaan itseen. Mutta se perusjuttu tunnetaidoista on se,
että tunteet on dataa, tunteet on informaatiota. Eli se, että me ymmärretään se, että tunteet kertoo jotakin olennaista. Että ne ei ole ikään kuin vaan semmoinen haitta, mistä meidän pitäisi päästä eroon, miltä se monesti näyttää. Epämukavia tunteita, että voitaisiin me vaan niin kuin päästä näistä eroon, niin se, että me opitaankin näkemään, että hetkinen, nämä tunteet on jotakin sellaista sekä meissä itsessämme että tiimeissä, että mitä osastoa me nyt johdetaankaan, niin ne kertoo sieltä jotakin tärkeää dataa. Ja mä tykkään kuvata sitä vähän niin kuin sillä tavalla, että se on vähän sama kuin autossa on tämä moottorivalo, joka syttyy. Et se moottorivalo itsessään ei ole se pointti, vaan se kertoo jotakin, että hetkinen, täällä konepellin alla jotakin tapahtuu. Ja me voidaan jonkun aikaa porskuttaa ihan hyvin, siellä valo palaa, mutta me ei huomioida sitä ja mennään eteenpäin. Mutta jonkun ajan päästä siellä sitten joku öljy rupeaa vuotamaan renkaat putoilee ja ajetaan se auto sitten, joudutaan ajaa tien reunaa. Et samalla tavalla meissä itsessämme, jos me ei tunnisteta, me ei kuulostella, että mikä tämä on tämä itse asiassa tämä viesti, mitä tämä tunne kertoo, tai me ei kiinnitetä huomiota siihen, mitä siinä tiimissä tapahtuu, niin me ei saada siellä sitä viestiä, että mitäköhän liikkua pitäisi lähteä tekemään, mitä asiaa, mitä sieltä konepellin alla nyt on käynnissä ja mitä meidän tarvitsisi tehdä sen korjaamiseksi. Että jos me sivutetaan ne, niin me menetetään se data, mikä sillä on meille annettava. No mikä se on se sitten, mitä ne kertoo, niin tunteet osoittaa kohti meidän tarpeita. Eli positiiviset tunteet viriää silloin, kun meidän tarpeet on tyydyttyneitä. Jes, hyvä, jatka tähän suuntaan. Tämä on hyvinvoinnin suunta, sitä ne käytännössä kertoo. Ja epämukavat tunteet, niin ne on usein semmoisia, voisi ajatella myös niinku semmoisia suunnan korjaamistunteita. Et tarkastele tätä, tässä on jotakin, mitä pitää katsoa. Ne kertoo, että tarpeet ei jollakin tavalla täyty tai on vaarassa, että ne ei täyty. Ja se, mikä, jotta tämä ei olisi ihan liian helppoa, niin suoraan kaikki tunteet ei menekään suoraan siihen, että sä saisit kuulla sen, että mikä tunne tässä on, mikä tarve siellä on taustalla, vaan meillä on tunteita muutamassa eri tasossa. Ja se on keskeistä, että me saadaan kiinni siitä ydintunteesta, siitä syvemmästä tunteesta. Ja se syvä tunne vasta osoittaa kohti sitä tarvetta. Ja kun me tiedetään se tarve, niin sitten me tiedetään, mitä meidän pitää lähteä kehittämään, mitä meidän pitää lähteä voimistamaan, mihin meidän pitää ikään kuin vastata tässä tilanteessa. Ja ne pinnalla olevat tunteet, ne on usein nimenomaan tällaisia niin kuin ärtymys, eikö niin, vihaisuus, hämmennys, ahdistus, vähän tuskastunut, tai voi olla semmoinen niin kuin jopa vetäytynyt, ei oikein tunnu miltään, vähän sellainen niin kuin tunnoton olokin melkein, että jos miettii yleisiä tilanteita tiimeissä, niin sehän on usein semmoinen, että joku on ärsyntynyt johonkin ja on vähän semmoista ja joku porhaltaa sitten menemään omaan suuntaansa, ei oikein tunne mitään, että ne niin kuin päällimmäiset, mitä saa kiinni, minkälaisia tunteita, niin ne on usein ton tyyppisiä. Mutta se ei vielä itse asiassa kerro siitä, että mikä siellä itse asiassa on se konepelliala oleva juttu, vaan meidän tarvitsee saada kiinni siitä, että mikä siellä on se alla oleva tunne. Eli suojatunteen alla, että ärtymys on usein, tai vihaisuus, niin usein siinä pinnalla oleva tunne. Ja kun me lähdetäänkin menemään siitä syvemmällä, niin me saadaankin kiinni, että jaa, täällä olikin joku muu. Eli esimerkiksi se, että jossakin tiimitilanteessa tulee ärsyntyminen jossakin tilanteessa, että vitsi, miten toi Merja taas niin kuin tolla tavalla, ja ei voi olla totta, miten se taas niin kuin tolla tavalla meni tekemään, ja on siinä ärsytyksessä. Niin kun pysähtyy sen ääreen, niin voikin saada kiinni, että no mikä tässä on, että mikä mua tässä oikeastaan ärsyttää, että mitä tämä mun evää niin kuin heiluttaa, niin kuin mikä tässä oikein on. Ja voi saakin kiinni, että okei, että mulla tulikin tästä, ehkä mulla tuli tästä semmoinen jotenkin sivuutettu olo tai ohitettu olo, että mä just kerroin tämän asian, mitä mä olin sanomassa, ja jotenkin siihen reagoitu mitenkään ja mentiin vaan eteenpäin. Että se pohjatunne olisikin ohitettu ja sivuutettu. Ja sieltä mä pääsen kiinni siihen, että no mikä se mun tarve olisi, ehkä tulla ymmärretyksi, tulla kuulluksi, mikä ikinä. Mutta se, että jos me jäähän ikään kuin jumiin siihen pintatunteeseen, niin se ei kauheasti vie meitä eteenpäin. Et sekä
Vaan se, että tietää, että vaikka tiimissä, kun siellä näkyy ärsytystä, siellä näkyy vetäytymis, siellä näkyy kaiken näköistä, niin ne on usein se ikään kuin pintataso. Ja siellä on joku syvempi syy, että minkä takia se käyttäytyminen, mikä siinä päällä näkyy, tai se päällimmäinen tunne, niin mitä sen alla oikeastaan on. Ja siellä on joku oikea tarve, mikä siinä tilanteessa herää. Ja myöskin meissä itsessämme ihan sama juttu. Kun tuntuu, että on kiinni siinä ärsytyksessä, niin voi lähteäkin pysähtymään ja kuulostelee, että hetkinen, että mitä tämä kertoo mulle, tai mikä tämä on tämä mun oma kokemus, mitä se sai mut tuntemaan. Ja usein ne alla olevat tunteet, niin ne on semmosia niin kuin vaikka riittämättömyys, että mä en riitä, että mä en niin kuin, mä en ole tarpeeksi, mä jotenkin koko ajan tulee lisää ja lisää vaatimuksia ja mä oon jotenkin riittämätön ja mä en kelpaa tai että mä en ole tärkeä tässä tai mä koen itteni ulkopuoliseksi vaikka tässä tiimissä tai mä oon jotenkin yksin tämän valtavan vastuun taakan kanssa tai mä koen, että mä oon jotenkin jyrätty tai jollakin tavalla jotenkin sivuutettu tai ohitettu tai näin. Ja kun me löydetään nämä, niin näiden kohtaaminen on se, mikä on keskeistä sekä tiimissä että meissä itsessämme, koska tunne liikkuu vasta, kun se tulee kohdatuksi. Niin kauan kuin tunne ohitetaan, niin se voi olla vähän sivummalla, me voidaan työntää niitä vähän tuonne sivuun, mutta ne on siellä ja ne vie meidän se vie ikään kuin meidän psyykkistä energiaa työntää jotakin tunnetta pois. Et tunne jatkaa matkaa, muuttaa muotoaan vasta siinä kohtaa, kun me pystytään kohtaamaan ja olemaan niiden tunteiden kanssa ja katsomaan, että missä tässä oikein oli kyse. Mutta jos me jäädään ikään kuin kohtaamaan nyt näitä suojatunteita, pintatunteita, niin silloin se homma ei siitä ihan hirveästi happane. Se juttu on, että me päästään kiinni siitä, että mistä täällä itse asiassa kiikastaa. Ja sitten ne tarpeet, mihin nämä syvemmät tunteet ohjaa tai osoittaa kohti, niin sitten me päädytään sinne, että siellä on nämä peruspsykologiset tarpeet, yhteenkuuluvuuden tarve, siellä on se kysymys, että tuunko mä nähdyksi, tuunko mä kuulluksi, kuuluuko mä joukkoon, jäänkö mä ulkopuolelle, onko mä tärkeä muille, kyvykkyys ja oppiminen, koenko mä hallinnan tunnetta, pääsenkö mä oppimaan, autonomia, oliko tämä oikeudenmukainen tämä päätöksenteko, ymmärränkö mä minkä takia tehdään, mitä tehdään vai koenko mä, että se suoraan jotenkin meni sen mun omaehtoisuuden tarpeen päälle tai se omaehtoisuutta ei kunnioitettu ja sitten merkityksellisyys ja kokemus, että onko mun työpanoksella väliä, onko mun tekeminen merkityksellistä. Eli oli pintatasolla mikä tahansa ikään kuin konflikti tai jännite, niin usein kun me päästään sinne käsiksi, niin se tulee johonkin näistä, että kaikki tilanteethan näyttää hirveän jotenkin erilaisilta ja omalaatuisilta, mutta sitten kun me oikeasti, että mistä tässä konfliktissa vaikka on kyse, onko tässä kyse siitä, että koetaan vaikka epäoikeudenmukaisuutta, vai onko tässä kyse siitä, että jotkut kokee olevansa ulkopuolisia tai ohitettuja, niin me tullaan aika samantyylisiin teemoihin, että joku peruspsyykkinen tarve ei pääse toteutumaan. Ihan sekin auttaa jo tietää sen, että okei, pintatasolla on jotain, mutta mistä täällä on oikeastaan kyse, ja kun me saadaan tietoa niin kuin siihen yhteys, niin me pystytään alkaa ikään kuin vastaamaan näihin tarpeisiin ihan uudella tavalla. Mutta tämä ikään kuin tämmöisenä alkufreiminä, tällainen niin kuin tunnetaidot ABC, mistä on kyse, että tunteet on dataa, ne kertoo meille jotakin, niitä on eri tasoissa ja olennaista päästä sinne syvempään tunteeseen ja ne osoittaa kohti meidän tarpeita, kertoo meille jotakin tärkeää. Ja me pystytään oppimaan itsessämme ja muissa kohtaamaan tunteita uusilla tavoilla. Mutta sitten mennään enemmän tarkemmin vielä siihen, että okei, että miten tällä pohjatiedoilla, niin miten me voidaan jokainen vaikuttaa siihen yhteiseen tunneilmastoon, ja mietitään vähän vielä sillä tavalla ihan konkreettisemmin, että millä tavalla siinä omassa tiimissä tai työyhteisössä niin voisit lähteä näitä asioita edistämään. Ja ihan ensimmäinen asia on tämä tunteiden kohtaaminen ja sanottaminen, mistä mä itse asiassa vähän jo mainitsinkin. Eli kun me ei kohdata
tunteita, niin ihan semmoiset tavalliset tunteet, mikä ikään kuin kuuluu elämään ja työelämään, niin kuin epävarmuus ja riittämättömyyden tunteet ja turhautuneisuus, ikään kuin ne on sitä, millaista elämä on ja mitä tunteita myöskin niin kuin ihmisenä oleminen työelämässä tuottaa. Ja kun me ei pystytä kohtaamaan niitä tai me ei anneta niille tilaa, vaan me halutaan jotenkin, ei muuta kuin mennään tehdä asioita ja näin, niin ne kerääntyy ja jää sinne vaikuttamaan ja muuntautuu hankalemmiksi tunteiksi, niin kuin esimerkiksi välinpitämättömyydeksi tai katkeruudeksi tai kyynisyydeksi. Et sitten aletaan olla niin kuin hankalimpien tunteiden äärellä. Et vaikka se tuntuu siltä, että vitsi, tämä niin kuin tunteiden jotenkin käsittely, että hirveästi vie aikaa ja jotenkin tosi hidasta ja pitäisikö tällekin vielä jostakin repiä aikaa, niin ehkä se olennainen asia ymmärtää on se, että kun on kyse ihmisistä, niin kuin ihmisten kanssa se, mikä vaikuttaa hitaalta, on oikeasti nopeaa, ja se, mikä vaikuttaa nopealta, niin on pitkässä juoksussa hidasta. Ja se johtuu nimenomaan tästä, että kun siellä on asioita, me yritetäänkin mennä nopeasti ja tehokkaasti ja näin, niin alkaakin syntymään tällaisia ilmiöitä, jotka on sitten jo, niin kuin, kun mennään eteenpäin, niin vetäytymistä, toiset ihmiset ei ole enää mukana, meillä alkaa olemaan erilaisia jännitteitä ja pitkässä aikavälissä se onkin huomattavan hidasta. Eli se, että me proaktiivisesti otetaan aika näiden asioiden käsittelyyn, niin loppuviimein on hyvin paljon tehokkaampaa, jos niin voi sanoa. Ja ihan konkreettisesti, miten esimerkiksi tunteita voi kohdata, niin no ensinnäkin on tosi tärkeää, että no miten me edes ylipäätään luodaan tilaa sille, että tunteista käsittely on mahdollista, mitkä vois olla sen pohtiminen, että no mitkä vois olla sellaisia kohtaamisen tiloja siinä omassa työssä, missä on mahdollisuus sille, että miten näitä voisi integroida siihen jo olemassa olevaan tekemiseen. Et esimerkiksi tällaiset, että joissakin keskeisissä palavereissa voisi olla alussa joku fiiliskierros, jossa ihmiset voi kertoa, että hei, tässä ja nyt kun sä oot, niin minkälainen fiilis on tulla tähän palaveriin, että minkälaisia asioita herää. Et ihan semmoinen niin kuin sen ei tarvi olla mikään niin kuin massiivinen juttu, vaan tuollaiset aika pienetkin asiat alkaa luomaan sitä maaperää, että okei, on ihan jees, että käsitellään myöskin näitä, mitä fiiliksiä mikäkin asia herättää ja sen pystyy tekemään jotenkin turvallisesti ja näin. Ja se, että huomioidaan, että mitä tahansa tehdään, tulee uusi strategia, tulee joku uudenlainen järjestelmä tai mitä tahansa, niin kun tulee se faktinen puoli, niin et miten me muistettaisiin aina, että saman syssyyn meidän pitää muistaa, että miten me otetaan aika sille, että no mitäs tämä ihmisissä herättää. Eli että millaisia fiiliksiä tämä uusi strategia herättää. Ja minkälaisia ajatuksia liittyy siihen. Ja jos haluaa vielä enemmän helpottaa sitä, että ihmiset uskaltaa tuoda sinne sitä tunnetason jotenkin sisältöä, että se on monesti vähän silleen, että vaikka sä kysyt millaisia fiiliksiä herättää, niin ihmiset kuitenkin puhuu ikään kuin järjen, vähän niin kuin ajatusten tasolla, että se on niin paljon haavoittuvempaa mennä siihen tunnepuolen keskusteluun. Niin miten me voidaan ikään kuin edesauttaa sitä, niin on muun muassa sillä tavalla, että me itse tuodaan niitä tunnesanoja siihen keskusteluun, tai jaetaan jotakin, mitä me itse havaitaan itsessämme tai tunnetaan itsessämme. Eli esimerkiksi näin, että hei, että mä huomaan, että nyt kun ollaan puristettu tätä projektia kasaan, niin meillä on jäänyt vähän yhteinen keskustelu aika vähemmälle ja varmaan kaikki ollaan oltu aika väsyneitä. Ja mä itse huomaan, että mä oon ollut vähän kireämpänä tässä kuin yleensä ja näin. Ja mä oon tosi pahoillani siitä, että millaisia fiiliksiä teillä muilla on. Että se, että mä mitä mä itse havaitsen itsessäni ja tuon sitä siihen yhteiseen, niin se avaa tilaa sille, että okei, me voidaan keskustella myöskin tästä asiasta. Tai sitten
sellainen, että mä voin myöskin, kun tulee joku uusi tilanne, mä voin myöskin ikään kuin, vaikka mä en tietäisi, mikä se suora on, mitä tunteita joku asia herätä, mä voin vähän niin kuin arvailla, että minkälaisia erilaisia tunnekokemuksia tähän tilanteeseen voisi liittyä, mitä täällä saattaisi olla. Ja sillä ei oikeastaan ole merkitystä, että saat sä sen just oikein, koska ihan sillä, että sä arvaat, että sanotaan vaikka, että no tähän, nyt kun meillä on tullut tämä uusi tiimikokoonpano, niin voi olla tosi monenlaisia tunteita, mikä tähän liittyy. Et toisilla voi olla päällimmäisenä se suru siitä, että tosi tärkeitä kollegoita on nyt toisessa tiimissä, ja sitten toisaalta se toiveikkuus ja innostus jotenkin jo kohti uutta. Ja voi olla, että toisilla eri asiat on päällimmäisenä tai tuntuu monta asiaa yhtä aikaa. Et ihan, että sä tavallaan tarjoilee sinne sitä, että voi olla tällaisia ja tällaisia, niin se avaa sitä, että ihmiset pystyy tulemaan siihen, että joo, itse asiassa mulla on ollut, mulle jäi just ton tyyppinen fiilis tai näin. Että se helpottaa sitä, että kun siellä on jo sitä tunnekieltä, niin että okei, me voidaan puhua tämän tason asioista. Tai sitten Ja jotenkin ehkä se mun kollega Jarkko Rantanen niin puhuu tällaista kuin tunnepaljastus. Ja hän puhuu nimenomaan tästä, että kuinka usein se avaa ihan uuden väylän keskustelua. Jos tuntuu, että asia on jumissa, me siellä niin kuin vähän niin kuin semmoista älyllistä pingistä pelataan ja tämä niin kuin junnaa tässä paikoillaan, niin yhtäkkiä se, kun joku avaakin sen ikään kuin oman kokemuksen, että hei, mä huomaan, että mä oon vähän jotenkin hämmentynyt tässä tilanteessa tai neuvoton tässä tilanteessa, mä en oikein tiedä, miten kannattaisi edetä. Eli avaakin sen, sanookin jotakin siitä omasta tunnekokemuksesta, niin yhtäkkiä se keskustelu hyppääkin ihan eri raiteelle ja päästäänkin keskustelemaan siitä, että mitä siellä oikeastaan on meneillään. Niin tämä on ehkä ihan semmoinen konkreettinen asia, että jos tuntuu vaikealta mennä, että miten näitä tunteita, miten niitä nyt sanotetaan ja osaanko mä nyt oikein ja näin, niin se ei ole ikään kuin niin tarkkaa, että pitäisi tietää just miten asia on, vaan että avaa sen tilan sille ja sanoo, että monenlaisia asioita voi olla, niin se auttaa jo ihan hirveästi eteenpäin. Jes, mä katson välillä pikkasen chattia, mitä täällä on. Ihanaa, joku sanoo siellä, että fiiliskierros on toimiva työkalu myös etäkohtaamisissa, se on just näin. Ja täällä Mikalla on mahtava, että miten sitten ilon, riemun, onnistumisen, voittamisen, onnellisuuden tunteen kohtaaminen, ja voisiko ne olla, saisi olla iloinen turvallisesti. Toi on ihan tosi hyvä pointti, mulla on se tossa pikkasen myöhempänä, mutta että niin kuin myötäilo on ihan mielettömän tärkeä tunne, että nyt mä ensin olen puhunut näistä vähän haastavemmista tunteista, mutta toisaalta myös monissa työyhteisöissä se voi olla aika vaikeaa niin kuin myöskin uskaltaa iloita, uskaltaa innostua. Et itse asiassa ilo ja innostuminen on tutkimusten mukaan yksi meidän haavoittuvimpia tunteita, ja se johtuu siitä, että jos mä uskallan heittäytyä iloon, jos mä uskallan heittäytyä innostumiseen, niin mä oon ikään kuin tavallaan, että mä pistän itteni alttiiksi sille, että mitä jos mä menetän tämän. Sen takia se vaatii yllättävän paljon rohkeutta ylipäätään uskaltaa innostua, uskaltaa heittäytyä iloon. Ja sen takia se on tosi tärkeää, että me kohdataan ilo, niin kuin myötäilo ja myötäinto, ja saadaan siihen se resonanssi. Ja sille voi ihan etsiä paikkoja arjesta. Et kun sä näet jonkun sanomaan jotakin vähän positiivissävytteistä, niin tarttuu siihen, että hei, ihan mieletön juttu, vähän niin kuin pitää silmät siinä, että hei, itse asiassa täällä on tämmöisiä asioita, mitkä on tosi isoja onnistumisia, mä voin oikeastaan nostaa niitä, mä voin kohottaa, mä voin mun omalla, miten mä itse vastaan tähän tilanteeseen, niin nostaa tätä asiaa vielä enemmän. Hirveän hyvä pointti ja tosi tärkeä pointti, ja myös se, että jos tuntuu, että ilo jotenkin torpataan tai että toi nyt on tuommoista, jollekin on semmoisia kokemuksia esimerkiksi, että innostuminen olisi jotenkin, että se ei ole jotenkin niin asiallista ja se ei ole niin semmoista, niin kuin, onks mä nyt sitten kompetentti, jos mä täällä hihkun, että pitäisi vähän hillitä ja rauhoittua ja näin poispäin, niin kun me lähdetään tukahduttamaan jotakin tunnetta, oli se sitten liiallista, jos me ajatellaan, että joku olisi niin kuin liiallisen iloinen, jos me lähdetään tukahduttamaan sitä tai me lähdetään tukahduttamaan muita tunteita, niin meillä menee ikään kuin se
tunneskaalan koko, että me ei voi olla sillä tavalla, että me tukahdutetaan vähän näitä, mutta sitten ei näitä, että sitten se vaikuttaa kaikkeen, miten me koetaan. Sitten on niin kuin ihan ristiriitaista niin kuin pyytää, että ihmiset olisivat esimerkiksi innostuneita ja omaehtoisia ja itseohjautuvia, mitä kaikkia sanoja niin sitä nykyään hirveästi viljellään, jos me tukahdutetaan itse asiassa sitä energiaa, mikä ihmisissä itse asiassa on. Niin toi on sellainen juttu, että ihanaa Mikko, että nostit sen. Ja just nimenomaan se, että miten me positiivistakin sanotetaan voimallisemmin, kuin että mä puhun kiitoksen lihavoittamisesta esimerkiksi. Eli sen sijaan, että mä sanon, että hei kiitti, hyvä duuni, niin mä teenkin niin, että mä mietin hetken, että miltä tämä musta tuntui, kun tuo toinen ihminen teki noin, mitä tämä mulle merkitsi. Että mä otan siihen pikkasen syvällisemmän jutun. Ja mietin, miten se mua kosketti. Ja kun mä jaan tän, niin yhtäkkiä se kiitos on lihavoitettu, paisunut aika paljon. Eli sitten mä sanonkin esimerkiksi, että hei kiitos, kun sä pystyit ottamaan näin nopealla varoitusajalla tämän jutun. Että ihan semmoinen niin kuin kivitippu hartioilta mulla, kun sä tulit tähän jeesimään. Että tää oli ihan tosi merkityksellinen juttu mulle tähän viikkoon. Mikä ikinä se sun kokemus onkaan, mutta kun sä saat yhteyden siihen, mitä tää tarkoitti sulle, niin se kiitoksen niin kuin voimaisuus on tosi, tosi paljon isompi. Et sekä se, että miten me etsitään arjessa sitä, että me voidaan kohottaa, nostattaa, kannustaa, myötä iloita ja sitten miten meidän kiitoksista me pystytään tekemään isompia ja nostaa esiin onnistumisia, koska sitä monesti ei näe, sitä sokeutuu niille omille onnistumisille, mitä tapahtuu tuolta arjessa. Sitten täällä on vielä joku. Joo. Ja tämä on kiinnostava, tämä mitä Kati sanoi tässä, että joskus kuulee puhuttavat, että ei puhuta nyt hankalista asioista ja näin, niin se onkin aika niin kuin, että milloin on tilaa millekin, niin joo, ihan hyvä pointti, mutta usein se oikeastaan on se hankala asia, mikä estää meitä tekemästä sitä, mitä me itse asiassa pitäisi tehdä. Ja niin kauan kuin me ei käsitellä sitä juttua, niin se on semmoisena niin kuin murikkana siinä asioiden edessä. Me voidaan niin kuin yrittää täällä tehdä sitä juttua, mutta puolet jengistä on jotenkin vähän etääntynyt ja näin istuu siellä ja muuta. Että sen takia, vaikka se vie aikaa, niin se, että me katsotaan, että hetkinen, mikäs tässä on nyt meneillään, että me ei voida kaataa jotenkin innostumista tai motivaatiota tai uteliaisuutta ennen kuin me kohdataan sitä, että mitkä ne on ne itse asiassa ne tunnekokemukset. Että ihminenhän ei halua edes innostua, jos hän on siinä niin kuin negatiivisessa tunnekokemuksessa. Eli sen takia mäkin aloitin ensin tästä puolesta ennen kuin menin tähän myötäilon puoleen. Sen takia ihan, että se sitä kautta, kun me ensin käsitellään näitä, niin myöskin vapautuu enemmän tilaa. Että ikään kuin positiivisuutta ei voi pakottaa, mutta se on niin kuin sivutuote siitä, että ihmisillä on turvallinen olo. Okei, mutta tunteille tilaa tekeminen, niille paikkojen tekeminen, vaikka se tuntuu, että se vie aikaa, niin pitkällä aikavälillä se on niin kuin nopeampaa. Sitten tunteiden sanottaminen ja tämä tunnepaljastus itsestä käsin auttaa monesti tosi monta askelta eteenpäin. Ja sitten ihan se, että aistii, että mitä siellä voi olla ja tuo niitä esiin. Sitten toinen asia tunteiden kohtaamisen ja sanottamisen lisäksi on se, että miten me opitaan näkemään ikään kuin vuorovaikutustilanteet uuden tyyppisellä tavalla. Eli sen sijaan, että me aletaan näkemään vuorovaikutustilanteet, että tuo Merja on tommonen ja tuo on tommonen, ja että me nähdään, että se asiassa on kyse ikään kuin yksilöistä, niin me opittaisiin havaitsemaan, katsomaan niitä tilanteita enemmänkin vuorovaikutussysteeminä, enemmänkin dynaamisena ilmiönä, joka tapahtuu ihmisten välillä.
Eli kun joku tekee jotakin, niin se herättää toisessa jotakin, joka saa sen käyttäytymään jollakin tavalla, ja tämä käyttäytyminen sitten taas vaikuttaa tähän toiseen, ja nämä niin kuin, vaikuttaa toinen toisiinsa. Eli että me katsotaan vuorovaikutuksia ikään kuin, että ei sitä, että siinä ei kyse niistä tietyistä yksilöistä, vaan siitä, mitä tapahtuu siinä välissä. Ja kun me saadaan tämä freimi, niin me päästään nopeammin siihen, että me ei olla niin kuin syyttelemässä toista tai itseä tai muuta, vaan me päästään enemmän siihen uteliaisuuteen, että jaa, että okei, mikäs tässä on meneillään, mikäs ilmiö on lähtenyt syntymään. Okei, kiinnostavaa, että tässä on tällaista, ja mikäköhän se on se mun ikään kuin osa, mitä mä teen, johon myöskin muut ihmiset reagoi, ja mihinköhän mä oikeastaan tässä toisessa ihmisessä niin kuin reagoin, ja mikä se tunne on, mikä mussa herää tästä toisen ihmisen toiminnasta, ja sen seurauksena mä lähden tekemään tälle, että mikäs tämä kuvio on, mikä lähtee syntymään. Ja silloin mä pääsen myös käsittelemään aika vaikeitakin ilmiöitä enemmän neutraalilla tavalla, kun mä pystynkin ikään kuin näkemään, että on dynamiikka, mikä syntyy, tai ei ole tuossa tai tässä tämä haaste. Ja missäs mun toinen dia on? Noin, niin eli tämä voisi olla esimerkki, että toinen on siellä, että kokee esimerkiksi, että on jotenkin, ja mä oon aina se, joka kantaa vastuuta, ja jotenkin taas mä oon jotenkin yksin ja kuormittunut tämän projektin kanssa, ja huomaa, että on semmoisessa niin kuin vaativassa ja muistuttelee toista, että milloin piti tehdä jotakin ja vaatii enemmän ja tekee ja itse niin kuin tekee enemmän kuin omien voimavarojen yli, ja sitten tuntuu, että toinen taas jotenkin vetäytyy ja on passiivinen. Ja miten se lähtee tapahtumaan, että jos tässä käyttäytymisen tasolla, mitä enemmän toinen vaatii, sitä enemmän toinen lähtee vetäytymään. Mutta sitten mitä enemmän toinen lähtee vetäytymään, niin sitä enemmän toinen kokee, että nyt taas mä oon täällä jotenkin yksin ja vaatimassa. Me voidaan lähteä katsomaan, että täällä käyttäytymisen tasolla, että mikä siellä itse asiassa on ne tunnekokemukset, mitkä siellä ikään kuin pinnalla olevan käyttäytymisen tasolla on. Eli tässä nimenomaan esimerkiksi näin, että voisi esimerkiksi olla, eli ihminen, joka niin kuin tuntuu, että koko ajan on jotenkin vaatimassa, niin voi olla se tunne, että mä oon niin kuin, miksi noi muut ei tee mitään, miksi mä oon taas täällä se, joka kaiken joutuu kantamaan, ja mä oon jotenkin taas jotenkin yksin kaiken tämän äärellä. Ja mä yritän muistuttaa, mä yritän tehdä, ja toiset vaan vetäytyy. Ja sitten toisella puolella saattaa tuntua siltä, että mitä tahansa mä teen, mitä ikinä mä teen, niin mikään ei riitä. Tai esimerkiksi silleen, että no sillä toisella, sillä joka aina ottaa sen vastaan, sillä on se visio ja se tietää, miten tekee, että ei sillä ole oikeastaan mitään väliä, mitä mä sanon, että mä koen, että mä en kuitenkaan tule kuulluksi, niin mun on sama olla täällä vähän enemmän reunalla ja mä sitten teen niin kuin sen osuuden, mikä on se mun osuus, mutta mä en varsinaisesti tuo mitään tähän projektiin jotenkin niin kuin itseäni mukaan tai jotenkin lähde vetämään. Ja näin nämä niin kuin toistuu, että mitä enemmän toinen vaatii, sitä enemmän riittämätön olo syntyy, ja kun on riittämätön olo, niin sitten vetäytyy, tai kun on semmoinen olo, että ei pysty vaikuttamaan, niin on entistäkin passiivisempi, ja sitten mitä enemmän toinen on vetäytynyt, niin sitä enemmän toisella tulee se, että pitää mennä muistuttamaan, kun eihän tämä projekti mene eteenpäin, jos mä en tekisi mitään, ja mä en koko ajan olisi muistuttamassa. Ja näin nämä ikään kuin toimia, ja tällaisten asioiden havaitseminen, että mulla on täällä mun käyttäytymisen taustalla oleva tunne suhteessa tähän toiseen, ja mikäköhän sillä voi olla. Voiko olla, että tämä mun oma toiminta, tämä, että mä muistuttelen ja on koko ajan vaatimassa, niin tämä on omiaan myöskin luomaan sitä käyttäytymistä siellä toisella puolella. Ja se, mikä on kiinnostavaa, on se, että me pystytään lähteä vaikuttamaan tähän sillä tavalla, että me pystytään keskustelemaankin tästä. Eli sen sijaan, että me mennään, että minkä takia sinä vetäydyt ja et koskaan tee mitään, me voidaankin tuoda esiin ikään kuin tarkasteltaan tästä dynamiikan näkökulmasta ja nostaa tämä keskustelun enemmänkin siitä sun omasta ikään kuin tanssiaskeleesta käsiin. Ja mitä tämä tarkoittaa on se, että voi ottaa tuon dynamiikan puheeksi esimerkiksi sillä tavalla, että hei, että mä huomaan,
että mä oon koko ajan jotenkin vaatimassa ja muistuttamassa ja niin kuin ei varmasti tunnu mukavalta ja itseänikin ärsyttää, että mä oon koko ajan tässä jotenkin puskemassa ja samaan aikaan mä pelkään, että jos mä en tekisi niin, niin me ei jotenkin saatais mitään aikaa ja mä haluaisin löytää jotenkin paremman tavan olla yhdessä. Et miltä sun kanssa, miltä sun mielestä jotenkin tämä meidän yhteistyö on tuntunut? Niin tällä tavalla pääsee ikään kuin semmoista vähän niin kuin sivureittiä pitkin siihen, että kun mä puhun itsestäni, mitä mä huomaan itsessäni, että mä huomaan, että nyt mulla on semmoinen olo, että mun täytyy tehdä näin, ja sitten heittää sen pallon ikään kuin toiselle, niin pääsee ihan uudella tavalla sen jotenkin ilmiön ääreen, että mistä tässä on kyse. Ja usein kun huomaa ajatuksen, että tämä on ainoa tapa, tämä on niin kuin miten mun on pakko toimia tässä, niin silloin tietää, että silloin sä oot yleensä sisällä tällaisessa ikään kuin toimimattomassa dynamiikassa jollakin tavalla. Et silloin kun me ei olla, niin me yleensä nähdään enemmän ja enemmän vaihtoehtoja, mutta se fiilis on usein, että totta kai mun täytyy ottaa kaikki tämä vastuu, koska jos kukaan muu ei ottaisi, niin tämä homma ei tulisi tehtyä. Et se tuntuu siltä, että ei ole mitään muuta vaihtoehtoja. Mutta samaan aikaan siinä pystyy hahmottamaan sen kuvion, että mikä tässä itse asiassa lähteekin syntymään ja ottaa puheeksi siitä omasta puolesta käsin. Ja tämä on myöskin semmoinen asia, jota niin kuin vuorovaikutus, mitä siinä on tapahtunut, sen tarkastelu, minkälaista kun tämä on ollut, niin ihan niin konkreettinen asia myös, mitä voi tehdä, on, että miten näiden asioiden tarkastelu otettaisiin myös mukaan, jos on jo, mä en tiedä onko teillä, mutta että jos on tämmöisiä jonkunlaisia reflektiotilaisuuksia tai retroja tai tämmöisiä projektin jälkeen, että no miten meni tai jonkun tiedun kauden jälkeen tai jonkun puolivuosikkaan tai muun jälkeisiä jotakin tämän tyyppisiä niin kuin reflektioita, että missä ollaan onnistuttu ja missä ei, tai missä tämä meidän tiimi, niin mites meillä on mennyt ja missä yleensä käydään ikään kuin semmoisia aika jotenkin faktisia asioita ja sitten onnistumisia ja missä voidaan parantaa ja kehittää, niin että siihen otetaan mukaan se, että hei, minkälaista tämä vuorovaikutus on, miten me voidaan siinä petrata, minkälaisia asioita huomattiin ja mikä ikään kuin lähti synnyttämään minkälaista kokemusta ja näin poispäin. Yes. Katsotaan täältä vielä, mitä te olette nostanut? Joo, tässä oli myös hyvä tämä, että jos pystyttäisiin linkittämään syy-seuraussuhteella taloudelliset ja muut mitattavat hyödyt, jotka tunnetyöskentelystä syntyy. Jep, kaikki sellainen mittarointi. On hyvä, siitä on itse asiassa jo tutkimuksia tunnetaitojen kehittämisestä, mutta toki ne vaikutukset siihen niin kuin on aina niin laaja-alaisia, että niitä on vaikeampi sanoa, että oliko se justiinsa tämä työpaja, jonka se aiheutti, mutta tuosta alkaa olla jo itse asiassa tutkimusta, tuosta mitä Kati laittoi tuonne. Ja Marja-Leena, jep, tosi hyvä. Eli tämä on nimenomaan sitä tunnepaljastusta, kun uskaltaa ikään kuin myöntää, että niin kuin paljastaa jotakin siitä omasta sisäisestä maailmasta, että hei, mä huomaan, että mä oon vähän hämmentynyt, tai jonkun ihmisen kanssa, että mä huomaan, että mä oon vähän neuvoton siitä, että miten mun pitäisi toimia sun kanssa. Että mä huomaan, että me puhuttiin tästä asiasta aikaisemmin ja yritetty tehdä muutoksia, mutta tämä tilanne on vieläkin sama, niin totta puhuakseni mä huomaan, että mä oon jotenkin tällä hetkellä vähän neuvoton siitä, että miten mä olisin paras esihenkilö sulle, että mitä sä kaipaisit. Eli ihan se, että tuo sen oman, niin usein avaa ihan uudenlaisia polkuja. Yes. Ja nyt meillä on viitisen minuuttia. Mulla oli täällä tämä, mikä jo tuli, positiivisten tunteiden vahvistaminen, myötäinto ja lihavoitettu kiitos. Ja tuossa vielä tuo lihavoitetun kiitoksen kaava, mikä tulikin jo suunnilleen kun te ehditte jo siihen aiheeseen kommenttien kautta, niin
niin mahtavaa. Et ihan yhtä tärkeää on ikään kuin tämä puoli. Ja yksi asia, niin kun, miten voi tähän niin kun tavallaan positiivisten tunteiden voimistamiseen kiinnittää huomiota, on, että kun miettii niitä, mitä mä näytin siinä alussa, nämä keskeiset psykologiset tarpeet, perustarpeet, niin se käytännössä se, mikä herättää positiivisia tunteita, jos niin kuin muutaman dia aikaisemmin, että kun meidän tarpeet tulee täytetyksi, eikö niin? Eli se, että me vastataan näihin tarpeisiin. Eli miten me proaktiivisesti ruokitaan ikään kuin sitä, että ihmiset tulee kuulluksi ja nähdyksi, ihmiset kokee, että heistä ollaan kiinnostuneita. Miten mä vaikka tuon esille, jos mä mietin kyvykkyyden ja oppimisen hallinnan tunnetta, niin miten mä pystyn vaikka auttaa toista näkemään, että vitsi, sä oot edistynyt tosi paljon, sä oot oppinut ihan tosi paljon juttuja, että nykyään oppiminen on myös niin integroitua siihen itse tekemiseen, eikä välttämättä niinkään, että käyt nämä kurssit, vaan se oppiminen tapahtuu paljon myös siinä itse työssä, jolloin sille sokeutuu, niin se, että pystyy auttaa toista näkemään, että hei, tiedätkö, sähän olit ennen, niin kuin, teit näitä ja kato, mitä kaikkea sä niin kuin, nyt teet, niin me pystytään proaktiivisesti ikään kuin näitä, tietäen nämä tarpeet, niin ikään kuin roihuttaa niitä ja miettimään, että millä tavalla mä pystyisin huomioimaan, tuoda esiin asioita, nostamaan ja tukemaan näitä tunteita, niin se on käytännössä se, mitä se positiivisten tunteiden tukeminen sitten on. Eli kaikki kiitokset ja kiitosten ja kannustuksen nostaminen, niin nehän on nimenomaan tätä yhteenkuuluvuutta, kyvykkyyttä, merkityksellisyyttä eteenpäin vievää. Ja oikein hyvää aamupäivää. Minun puolestani myös olen Elisa Valtanen ja työskentelen Työterveyslaitoksella Turun toimipisteessä psykologina. Ja aiheena on se, että miten lähijohtajat voivat edistää mielenterveyttä seurakunnissa. Eli ihan sinne käytännön arjen esihenkilötyön keinoihin siinä, että miten omasta roolista käsin voi toimia niin, että edistää mielenterveyttä siellä työn arjessa. Ja se, mitä puhun tässä, niin perustuu pitkälti Hyvän mielen työpaikka-sivustoon, jonka olemme noin vuosi sitten julkaisseet kaikille vapaasti saataville nettiin. Siihen kyllä kohta tulee vielä ihan linkki, osoite, mikä helpottaa sitten sen löytämistä. Mutta että se perusajatus on se, että mielenterveyden tukeminen työpaikalla voi olla toisaalta voimavarojen vahvistamista, eli sen edistämistä ja tunnistamista, mikä antaa energiaa ja voimaa työssä. Ja toisaalta epäkohtiin puuttumista, eli helpotetaan niitä asioita, jotka aiheuttaa kuormittumista työssä ja tunnistetaan kuormittavia tilanteita ja tekijöitä ja puututaan, löydetään ratkaisuja niihin. Ja toisaalta sitä, että mikäli oireita esiintyy, niin miten sitten esihenkilönä voi tunnistaa tilanteita ja toimia siten, että tuetaan mielenterveyttä myös näissä tilanteissa. Ja ihan kaiken kaikkiaan mielenterveyden tukeminen on osa sitä työkyvyn johtamisen kokonaisuutta ja työkyvyn tukea. Tosiaan se sivusto, mistä jo mainitsin, niin on Hyvän mielen työpaikka, löytyy tällaisesta verkko-osoitteesta, mikä tuossa alareunassa näkyy. Siellä on hyvin käytännönläheisiä keinoja esihenkilölle, miten voi omalla työpaikalla toimia mielenterveyttä edistävästi. Ja tällaisten pääotsikoiden kautta siihen teemaan pureudutaan. Eli toisaalta esihenkilö voi tukea mielenterveyttä arkipäivän hyvillä
johtamiskäytännöillä. Eli ihan sillä arjen omalla toiminnalla voi luoda sellaista ympäristöä ja edellytyksiä työssä, mikä ennaltaehkäisee mielenterveyden ongelmia ja esimerkiksi uupumista työssä. No, sitten esitellään keinoja, miten esihenkilö voi vahvistaa niitä työntekijöiden voimavaroja, tunnistaa mielenterveyden riskejä, käsitellä haastavia tilanteita työpaikoilla ja sitten ottaa puheeksi työkykyongelmia. Löytyy ihan semmoisia käytännönläheisiä jopa sanotuksia sille, että miten voi työkyvyn ongelmia ottaa puheeksi ja sitten tukea oireilevia ja sairastuneita työntekijöitä. Ja ihan joitakin näkökulmia tässä puheenvuorossa tuon myös näihin teemoihin esille, mutta suosittelen lämpimästi vielä lisäksi tutustumaan tähän sivustoon. Ihan aluksi, että mistä puhutaan, kun puhutaan mielenterveydestä, niin voisi ajatella, että se on semmoinen työhyvinvoinnin tila, missä on semmoinen realistinen käsitys omista voimavaroista, osaamisesta, kyvyistä ja että ihminen pystyy selviytymään normaaleista elämään kuuluvista paineista ja muutostilanteista. Pystyy työskentelemään tuloksia tuottavasti ja ottamaan osaa oman työyhteisön ja vapaa-ajan yhteisöjen, perheyhteisön, harrastusyhteisöjen toimintaan. Mutta toisaalta mielenterveys ei ole pelkästään sitä, että ei ole mielenterveyden häiriötä. Mielenterveys on sellainen jatkumo, missä se, että voidaanko asettaa jokin diagnoosi, on tavallaan määrittelykysymys. Ja mielenterveyttä voi olla sairaudesta huolimatta. Et siitä huolimatta, että vaikka olisi jokin mielenterveyden diagnoosi, niin on jäljellä myös mielenterveyttä. Ja toisaalta myös työkyky on suhteellinen käsite, että vaikka olisi jokin mielenterveyden häiriö tunnistettu, niin se ei tarkoita samaa kuin työkyvyttömyys. Eli myös työkykyä useimmiten on jäljellä. Ja työkyky myös vaihtelee työuran aikana, elämänkaaren aikana. Ja sellainen lohdullinen ajatus on myöskin se, että myös näistä mielenterveyden häiriöistä tyypillisesti parannutaan. Ja kun työtä voidaan sovittaa sen hetkisen työkyvyn mukaiseksi, niin se työssä jatkaminen voi myöskin edistää mielenterveyttä. Mutta sitten niistä johtamisen arjen käytännöistä, miten mielenterveyttä voi edistää työpaikalla, niin hyvin tärkeä on semmoinen työn hallinnan kokemus, että tietää, mitä minulta odotetaan ja että se työmäärä on kohtuullinen ja on osaamista siihen työhön, että on semmoinen olo, että se työ on hallittavissa. Päätöksenteko on oikeudenmukaista ja on sellainen olo, että se, mitä siihen työhön panostaa, niin on sopivassa suhteessa siihen, että minkälaisia palkintoja siitä saa. Se ei tarkoita pelkkää rahallista palkkaa, vaan myös arvostusta ja palautetta esimerkiksi. Se työ on merkityksellistä, sillä on yhteys siihen organisaation kokonaistavoitteeseen, se on omien arvojen mukaista. Ja se, että esihenkilö on saatavilla, tulen kuulluksi, minulla on hyvä keskusteluyhteys oman esihenkilön kanssa. No, myöskin niitä voimavaroja voi tukea esimerkiksi varmistamalla sitä, että työntekijöillä on omassa työssä tarvittava osaaminen, on sellaista luottamusta siihen, että minä pärjään tässä omassa työssäni eri tilanteissa. Työajat mahdollistaa palautumisen ja voimavarat voi vahvistua siinä työssä ja tässä esihenkilöllä on tärkeä rooli. Ja että myöskin mietitään työuran eri vaiheissa keinoja, minkälaisia joustoja esimerkiksi voidaan käyttää työssä. No, mielen oireilu voi näkyä työssä monella tavalla, ihan muistin toiminnoissa voi olla vaikea aloittaa esimerkiksi
työtehtäviä tai saattaa niitä päätökseen, vaikea keskittyä. Se voi näkyä vuorovaikutustilanteissa, voi olla raskasta olla sosiaalisissa tilanteissa ja halua vetäytyä niistä. Aloitekyky voi hankaloitua ja ihan mielialassa, että semmoista ilottomuutta, voimattomuutta, ponnettomuutta, jaksamattomuutta. Mutta tosiaan yleensä näistä toivutaan, mutta siihen on hyvä suhtautua niin, että kun tämä oireilu usein kehittyykin pitkän ajan kuluessa, niin myöskin toipumiseen tarvitaan aikaa. Mutta aina tämä ei näy työpaikalla millään tavalla. Et voi olla, että työntekijällä on mielenterveyden häiriö, mutta se ei välttämättä näy työpaikalla. No, stressi on luonnollista, alakuloisuutta, ahdistuneisuutta meillä kaikilla ajoittain on, mutta ohimenevästä ilmiöstä sen erottaa silloin, jos oireilu on hyvin syvällistä, vakavaa, selkeästi vaikuttaa toimintakykyyn tai se on pitkäkestoista. Työuupumus on tila, missä se jaksaminen työssä on heikentynyt, mutta ei luokitella varsinaisesti sairaudeksi, mutta voi johtaa sairastumiseen, esimerkiksi uupumusperäiseen masennukseen tai ilmetä yhtä aikaa sairauden kanssa. No, usein esihenkilöt pohtii, että no, miten sitä voi ottaa esille, voinko ehkä jopa pahentaa tilannetta, jos kysyn, ja mistä on luvallista puhua, niin ehkä turvallista on se, että työstä voi aina puhua ja työn sujumattomuuden havaintoja esihenkilön tuleekin ottaa puheeksi työntekijän kanssa, että siitä, mikä vaikuttaa työhön, on aina hyvä puhua ja ottaa esille. Ja mä ajattelisin, että se oma huoli tai havainto on tärkeää tunnistaa ja uskoa myös siihen omaan intuitioon, että kun on kiinnostunut työntekijöiden hyvinvoinnista, niin se on työntekijälle oikein tämmöinen positiivinen voimavara, sellainen esihenkilö, ja rohkaisen matalalla kynnyksellä ottamaan puheeksi työhön liittyviä havaintoja. Ja neutraalisti konkreettisia havaintoja, mistä on ehkä herännyt huoli, kysymällä, ystävällisellä, kunnioittavalla, kuuntelevalla asenteella ja siten, että yhdessä pyritään löytämään ratkaisuja tilanteisiin ja sovitaan konkreettisesta etenemisestä. Se eteneminen voi esimerkiksi olla työn muokkausta, että kevennetään sitä työtä joltakin osin sellaiseksi, että työntekijän on mahdollista jatkaa siinä työssä näistä terveydellisistä rajoitteista huolimatta. Se voi olla työn sisällön muokkaamista, tuen saamista esimerkiksi vaikeissa sosiaalisissa tilanteissa tai työympäristön rauhoittamista tai sitten sen kokonaistyöajan lyhentämistä. Ja tästäkin löytyy tarkempaa tietoa vielä työn muokkauksen keinoista, kun mielenterveyden häiriö vaikuttaa työkykyyn, tällaisesta oppaasta, jonka olemme laatineet työpaikkojen ja työterveyshuoltojen tueksi. No, sairausloman aikana myös on tärkeää pitää yhteyttä työntekijään, kertoa, että hän on tervetullut takaisin töihin, osoittaa kiinnostusta, kertoa kuulumisia työpaikalta, osoittaa välittämistä. Ja työterveysneuvottelu on semmoinen hyvä foorumi, missä voidaan sitten yhdessä suunnitella sitä työhön paluuta. Ja tässä myös on hyvä, kun työntekijä palaa työhön, niin huolehtia, että on mahdollisuus niin kuin asteittain palata siihen työhön, koska sairausloman jälkeen voi myöskin olla vielä sitä oireilua jäljellä, niin jotta sitten työ ei uudelleen aiheuta sitä kuormittumistilannetta. Mutta lopuksi vielä se, että myös esihenkilön oma hyvinvointi ja oman työhön saatava tuki on tärkeää toisaalta siksi, että esihenkilö on itse yhtä tärkeä työntekijä kuin kaikki muutkin, niin myöskin se, että esihenkilön oma jaksaminen myöskin toki vaikuttaa siihen, että miten pystyy toimimaan työntekijöitä kannattelevasti.
Ja ajattelen, että on hyvä olla myöskin armollinen itselleen, koska usein esihenkilön rooli on aika ristiriitainenkin, että vaikka toisaalta pitäisi luoda sitä luottamusta ja turvallisuutta, niin usein tilanteet on aika monitahoisia ja niihin liittyy monenlaista epätietoisuutta. Ja on hyvä, jos omalla työpaikalla on käytäntöjä, esimerkiksi varhaisen välittämisen malli, epäasialliseen kohteluun puuttumisen malli, ohjeistuksia, toimintatapoja ja myös tukea esimerkiksi HR-asiantuntijoilta, omalta esihenkilöltä, vertaisesihenkilöiltä, että esihenkilön ei tarvitse yksin toimia näissä tilanteissa. Ihan lopuksi mainitsen vielä tällaisesta mahdollisuudesta. On ihan uusi ohjelma käynnistynyt, jossa suomalaiset työpaikat voivat maksutta tulla mukaan kokeilemaan erilaisia mielenterveyden tuen työkaluja, joita Työterveyslaitoksella olemme kehittäneet ja haluamme teidän kanssa yhdessä jatkokehitellä ja ottaa näitä työkaluja käyttöön. Hyvän mielen työpaikka keinojen kokeilu on yksi näistä 9 työkalusta. Ja tässä on myös sivusto, missä voitte ilmoittautua mukaan tähän ohjelmaan. Eli työpaikka voi ilmoittaa kiinnostuksestaan tulla kokeilemaan näitä mielenterveyden tuen työkaluja. Ja lopuksi vielä linkkejä, mistä löydätte tarkempaa tietoa. Ja kiitos kiinnostuksesta ja jatketaan tätä keskustelua. Eli olen siis Sirpa Väänänen ja tulen Mieli ry:stä. Työskentelen siellä suunnittelijana mielenterveystyöelämässä yksikössä. Ja työn ja mielenterveyden tämä yhteys on ihan selkeästi meille varmasti kaikille tiedossa. Eli työ on jotain sellaista, mikä pitää meidän mielen virkeänä. Se rytmittää meidän arkea ja työn kautta me pystytään liittymään myöskin työyhteisöön ja siellä työyhteisössähän se meidän kehittyminen ja kasvu. Kasvulle on niitä otollisia paikkoja. Me pystytään siellä oppimaan uusia asioita ja kehittämään sitä meidän tietoja ja taitoja. Sitten työ tarjoaa meille yleensä niitä haasteita ja silloin kun ne haasteet on sopivan kokoisia, niin niistä myöskin usein saa sit niitä onnistumisen kokemuksia. Ja tietenkin työn tuoma toimeentulo luo meille sitä turvallisuutta. Ja samalla tavalla kun työ vaikuttaa meidän mielenterveyteemme, niin aivan kuin Elisa sanoi, niin myös meidän mielenterveys vaikuttaa työhön. Kun meillä on riittävästi niitä mielenterveyden voimavaroja, niin työ sujuu. Me ollaan energisempiä ja tarmokkaampia. Meillä on vähemmän poissaoloja. Me kestetään paremmin myöskin niitä vastoinkäymisiä ja kyetään myöskin joustamaan sitten sellaisissa muutostilanteissa. Ja se, että työ ja mielenterveys vaikuttaa tietysti yksilöön, niin sillä on myöskin iso ja tärkeä vaikutus koko organisaatiolle. Ihan tutkitusti mielenterveyden edistämisellä on myönteisiä vaikutuksia organisaation talouteen ja sen työn tuloksellisuuteen. Ja kriisitilanteissa hyvinvoiva työyhteisö säilyttää paremmin toimintakykynsä ja palautuu myöskin nopeammin. Sekä joustaa sitten myös niissä muutostilanteissa, jotka on aika tyypillisiä ja tavanomaisia tänä päivänä jokaisessa työyhteisössä. Mielenterveyden edistäminen on myöskin tärkeä osa työturvallisuutta ja organisaation sosiaalista vastuullisuutta. Ja silloin kun organisaatioon halutaan palkata uusia työntekijöitä, on hyvinvoiva työyhteisö
äärimmäisen hyvä rekrytointivaltti. Ja mielenterveyttä todellakin voidaan vahvistaa myös siellä työpaikalla. Ja aivan kuten Elisakin sanoi, niin se tapahtuu kehittämällä semmoista toimintakulttuuria ja sellaisia rakenteita, että ne lisää sitä työn voimavaratekijöitä ja vähentää sitä psykososiaalista kuormitusta siellä työpaikalla. Ja arki on tietenkin se tärkeä työympäristö, jossa se mielenterveys rakentuu. Ja niitä mielenterveyden psykososiaalisia voimavaratekijöitä ovat muun muassa arvostus ja tämmöinen oikeudenmukainen kohtelu, selkeät tehtävänkuvat, roolit, vastuut, esihenkilön tuki, kannustus ja riittävä palaute. Ja tietysti se palautumisen mahdollisuudet siellä, mielestäni jo siellä työpäivän aikana. Se auttaa sitten meitä palautumaan myöskin työpäivän jälkeen. Työnhallinnan tunne vahvistaa meidän työn voimavaroja. Ja työyhteisön tuki, niin kuin tuossa Iidan esityksessä tuli hyvin esille, niin se tunneilmapiiri, työilmapiiri on todella, todella keskeisessä roolissa. Yhteisöllisyys ja tämmöinen avoin, hyvä tiedonkulku ja hyvä johtaminen. Mielenterveyttä tukevan arjen lisäksi sitten tarvitaan myöskin sitä mielenterveyden johtamista. Ja johtamisessa auttaa se, että tiedetään, miten henkilöstö voi, heidän hyvinvointiaan seurataan säännöllisesti ja ollaan sitten valmiita tarttumaan toimeen, jos sellaisia tarvitaan. Se on myöskin niiden mielenterveyttä tukevien rakenteiden vahvistamista, kuten vaikkapa just sitä, että lähijohtamisessa on riittävästi aikaa sille kannustamiselle ja palautteen antamiselle ja sille yhteiselle juttelulle. Ja johdon vastuulla on toki myös sitten se, että nuo työlainsäädännön asettamat velvoitteet tulee täytettyä. Siellä on tosi monta sellaista asiaa, jotka on meidän mielenterveyden kannalta hyvin keskeisiä. Tämä työpaikan hyvät arkikäytännöt vahvistaa työntekijöiden hyvinvointia ja auttaa meitä selviämään sitten niistä sellaisista tilapäisistä kuormitustilanteista. Mutta sitten joskus tulee tosissaan eteen niitä hetkiä, jolloin se kuormitus pääsee pitkittymään tai jonkun muun syyn takia, vaikka mielenterveyden häiriön takia, niin työntekijän työkyky alenee. Ja tällaisiin tilanteisiin olisi sitten hyvä olla jokin valmis toimintamalli jo valmiina, jotta pystytään sitten paremmin toimimaan. Näistä kolmesta edellä mainitusta osa-alueesta muodostuu myös tämän hyvän mielen työpaikkamerkin kriteeristö. Eli mielenterveyttä johdetaan suunnitelmallisesti siellä hyvän mielen työpaikalla. Ne työpaikan arkikäytännöt tukee mielenterveyttä. Ja sitten meillä on valmiita tapoja ja keinoja myöskin tukea mielenterveyttä sitten tällaisissa hankalissa tilanteissa. Miten sitten tällaisen hyvän mielen työpaikkamerkin saa? No, ensimmäinen askel on lähteä yhdessä pohtimaan, mitä se mielenterveys siellä omalla työpaikalla tarkoittaa ja tutustua näihin hyvän mielen työpaikan kriteereihin. Nämä kriteerit on kaikki esitelty tuolla hyvän mielen työpaikkamerkin omalla verkkosivulla. Laitan siitä vielä vaikka tuonne chattiin sitten teille linkin.
Tämä hyvän mielen työpaikkamerkki on ihan ainutlaatuinen. Ainakaan me emme ole törmänneet mihinkään vastaavanlaiseen konseptiin. Puhutaan ihan uudenlaisesta tavasta rohkaista työpaikkoja käynnistämään mielenterveyden edistäminen. Tämä prototyyppi tästä merkistä valmistui viime keväänä. Koronan takia sitten vähän siirsimme sen julkaisua myöhemmäksi ja lanseerasimme sitten tämän merkin tuossa syys-lokakuun vaihteessa. Olen saanut kovasti hyvän vastaanoton, innostuneen vastaanoton, ja me ollaan käyty kutakuinkin liki 50 organisaation kanssa keskusteluja tästä merkistä. Ollaan tähän mennessä saatu 17 hakemusta, ja merkki on myönnetty muun muassa sellaisille organisaatioille kuin teknologian tutkimuskeskus VTT, Accenture, Futuris, Alko, A-lehdet ja Y-säätiö. Ja mukana on kyllä pienempiäkin toimijoita, kasvuyrityksiä. Ja myös ensimmäinen kunnasta tullut merkkihakemus on vastaanotettu. Ja kaikki tarvittava tieto tämän hyvän mielen työpaikkamerkin hakemiseen niin löytyy tuolta verkosta osoitteesta hyvänmielentyöpaikka.fi ilman niitä ään ja öön pilkkuja. Sivustolla on tietysti paljon myös muutakin hyödyllistä tietoa, eli siellä on juurikin esitelty nämä kaikki kriteerit ja niiden yhteyteen myöskin kerrottu erilaisia vinkkejä ja suosituksia, miten niitä voisi työpaikoilla lähteä edistämään. Ja tuossa kuvassa keskellä näette hyvän mielen työpaikkamerkin tunnuksen. Ja tämä tunnus annetaan siis niille työpaikoille, jotka ovat valmiita sitoutumaan mielenterveyden edistämiseen. Kuullaan vielä kokemuksia mielenterveyden ensiapukoulutuksista, eli Saila ja Marja-Leena, olkaa hyvät. Hei, onko Marja-Leena kouluttajaparini siellä linjoilla? Joo, hei, täällä Marru Rovaniemeltä. Eli meillä on aika uusi tämä kirkon mielenterveyden koulutus. Eli 2019han me saatiin koulutus tähän ohjaajaksi ja silloin on alkanut nämä koulutukset. Eli ei kovin montaa vielä koulutusta meilläkään on takana, että meillä on kaksi yhteistä ja sitten omat pilotit ja muutama muu sitten omalla työyhteisöllä pidetty koulutus. Eli tosi arvokkaana pidän tätä, että kirkon työelämän kehittäminen tätä sitten halusi edistää seurakunnissa tätä mielenterveyttä ja juuri sitä, että miten me kirkon työntekijät voidaan työpaikoilla. Ja tosiaan vähintäänkin siinä vaiheessa, kun nämä mielenterveysperusteiset eläköitymiset ja työpoissaolot ovat nousseet niin paljon, niin niihin on hyvä vaikuttaa. Ja kirkossahan me ollaan kohtaamisen ammattilaisia monessa suhteessa ja meillä on tavallaan tämmöinen armon sanoma. Ja sitten monta kertaa kuitenkin niin työyhteisöissä sitten mennäänkö me työkaverin ohi, että se seurakuntalainen on aina keskiössä ja tuleeko näitä, me ollaan ehkä asiakeskeisesti myöskin mennään, että juuri tämä, mistä Iida puhui, tämä, että tunteiden tunnistaminen ja hyväksyminen ja niin se on koettu ehkä vähän, että voiko sitä nyt tunteista puhua työssä ja jääkö aikaa näihin fiiliskyselyihin ja muihin. Ja mulla tuosta Iidan puheenvuorosta jäi se mieleen, että paljon kirkossakin meillä työpaikalla on sitä, että ei olla uskallettu ottaa asioita puheeksi, ei olla käsitelty vaikeita asioita ja sitä kautta on tullut paljon semmoista kyynistymistä ja
kitkaa sinne työyhteisöihin. Mutta tosiaankin niin meillä oli nyt tässä kaksi, mitä me on Marja-Leenan kanssa pidetty näitä koulutuksia, niin vähän erilaisia. Eli toisessa oli eri työntekijäryhmiä. Siellä oli pappeja, nuorisotyöntekijöitä, kanttoreita, ketä kaikkia. Marja-Leena, sä muistat paremmin. Tämä oli Kemissä tämä koulutus 20 keväällä. Siinä oli siis kirkon työntekijöitä myös tuolta kiinteistöpuolelta ja aika kattavasti pienen seurakunnan työntekijöitä. Joo, ja siitä kokemus oli juuri tämä, että oli hyvä olla eri työntekijäryhmien yhdessä, että he kokivat juuri tämän hyvänä. Ja näistä koulutuksista, mitä me on saatu, niin me on saatu suullista hyvää suoraa palautetta, mutta juuri niin kuin siitä kysyinkin, että miten tämä kouluttajien on mahdollista saada palautetta, kun sitten aina koulutuksen osallistujat hän täyttävät kyselyn koulutuksesta, niin se on ollut tähän asti vähän hankalampaa ja kuulemma jatkossa paranee, että meillä ei ihan sitten sitä varsinaista palautetta, että miten he on niin kuin sitten loppujen lopuksi kokenut, mutta meidän kokemus ja aistiminen siitä on ollut se, että he on kokenut äärettömän hyvänä tämän, että tulee sitä tunteista keskustelemista, ja tavallaan niin kuin se toimii semmoisena yhdistävänä tekijänä sitten työyhteisölle, kun eri työntekijäryhmät on siinä mukana. Ja sitten meillä oli syksyllä Kalajoella tämmöinen toisen tyyppinen, että siinä taas olikin diakoniatyöntekijöitä, kun mehän ollaan Marja-Leenan kanssa diakoniatyössä, niin siinä oli sitten kollegoita, jotka tekivät yksin työtä eri alueilla ja eri paikkakunnilla. Kalajoella siinä ympäristöseurakunnissa, niin he kokoontuivat tähän koulutukseen ja siinä taas koettiin äärettömän tärkeänä tämä kollegiaalisuus ja se, että sai niin kuin olla kollegojen kanssa yhdessä poissa arjen työstä ja siinä kun tehdään yksin työtä, niin he koki sen hirveän voimauttavaksi tämän, että saadaan olla kaksi päivää tavallaan puhumassa jaksamisesta ja mielen hyvinvoinnista ja keskeisistä asioista. Myös he kokivat, että he saivat paljon välineitä omaan työhönsä ja vietäväksi välineitä sinne omaan työyhteisöön, mikä on myöskin näiden koulutusten tavoite. Eli että se hyvinvointityöpaikalla sitten koulutettujen myötä lisääntyisi. Mitä Marja-Leena sä olit ajatellut? No tuossa kyllä aika kivasti jo kerroit sen, mitä me on tehty, ja sitten näissä aikaisemmissa alustuksissa on kyllä tullut tosi paljon tätä samaa asiaa, että mehän ollaan kanssa Mieli ry:n on tämän koulutuksen kehittänyt alun perin tänne Suomeen. Tämä on tullut tuolta muualta, mutta ja tämän koulutuksen tavoitteenahan on semmoinen mielenterveyden edistäminen ja tämä on semmoinen terveyttä painottava, voimavarakeskeinen ja sopii tosiaan kaikille, ettei tarvitse olla mitään etukäteistietoa tai semmoista viisautta takana. Ja tämä on mielenterveyden ensiapu ykkönen nimellä, mitä me on pietty, ja tähän kuuluu myös kakkososio, joka enemmän painottuu sitten tämmöisiin diagnooseihin ja muihin, mutta me on nyt pietty tätä ykköskoulutusta tässä vain. Ja semmoisia havaintoja tuohon vielä lisäisin, että kun nyt se toivomus on tietenkin hiippakunnalla, että me seurakunnan työyhteisössä näitä koulutuksia nyt viettäisiin, niin yleensä näille koulutuksille ilmoittautuu semmoiset ihmiset, jotka muutenkin ovat avoimia tämmöiselle keskustelulle ja uudelle ja myös semmoisille vaikeille asioillekin. Ja sitten valitettavasti sieltä monesti jää pois ne, jotka oikeasti tästä koulutuksesta parhaiten ehkä hyötyisikin. Kaikkihan tästä hyötyy, myös me kouluttajat saadaan tosi paljon itse aina, koska ryhmä on uusi ja erilainen. Mutta sitten tämä on tavallaan niin kuin semmoinen sovittu tila, missä työntekijät sitten
voi luvan kanssa keskittyä puhumaan näistä tärkeistä asioista. Meillä on aina tässä koulutuksessa 5 eri osioita. Mielenterveys, osa hyvinvointia ja terveyttä, tunnetaidot, elämän monet kriisit, ihmissuhteet ja vuorovaikutus ja mielenterveys ja arjen taidot. Tämän kurssin kesto on 14 tuntia ja se on yleensä 2-päiväisenä me Sailan kanssa pietty näitä. Että se on semmoinen tiivis paketti, jossa sitten tosi hyvin löytyy tilaa myös keskusteluille. Ja just tuossa, kun Saila sanoi, että meillä oli 2 erityyppistä ryhmää, eli semmoinen, missä oli monelta työalalta, niin näissä on se hieno pointti, että silloin tavallaan se näkemys siitä toisen työstäkin avartuu. Ja tavallaan se samojen asioiden kanssa, kun painithan, niin ne jokaisella työalalla on pikkusen erilaiset ja siitä tulee semmoista hyvää keskustelua. Ja sitten taas tämä toinen ryhmä, joka oli pelkästään yhden työalan ihmisiä, niin se ja monesti semmoisista seurakunnista pienistä, missä sitten ei ole sitä toista työparia, niin se oli valtavan hieno semmoinen niin kuin vertaistuen mahdollisuus tämän koulutuksen myötä näistä aiheista, niin siinä sai sitten tavallaan sitä oman työn näkemyksiäkin tuoda siihen ja jakkaa. Ja semmoisia kokemuksia, että aina yhdessä keskustellen syntyy tosi hienoja uusia innovatiivisia ajatuksia ja valtavasti luovuutta siinä ryhmässä, aina kun hyvä ryhmä, niin siinä on. Mutta sitten ne odotukset, mitä näillä ihmisillä oli, kun ne tähän koulutukseen tuli alussa, kun aina kysytään ne, niin yllättävän moni toi esille sitä, että kun puhutaan mielenterveydestä, niin sillä on pikkusen semmoinen negatiivinen leima, että ajateltiin, että jos lähdetään mielenterveyden koulutukseen, niin ai, sulla on jotakin ongelmia, että vähän semmoinen jännä, mistä pitäisi päästä niin kuin pois ja puhumallahan siitä pääsee. Ja sitten odottivat saavansa jollakin tavalla niin kuin valmiuksia tämmöisten mielenterveysongelmaisten ihmisten kohtaamiseen. Että periaatteessahan ei nyt sen kummempia valmiuksia, mitä yleensä näistä asioista puhumalla, niin tässä kuitenkaan tulee, että kaikkia asioita nostamalla keskustelun sanottamalla, niin asiat tulee tietoisuuteen ja sitten tavallaan niin kuin enemmän saa ymmärrystä. Ja tosi hienoa ollut, että me on saatu tätä työparin kanssa vettää. Se aina antaa erilaista näkemystä, kun on 2 vetäjää, niin on myös 2 eri näkökulmaa siihen. Ja sitten kyllä me on näistä palautteista luettu, että se on semmoista työtiimiä rakentavaa kuitenkin nämä hetket ollut, että se on semmoinen pysähys siellä arjessa. Ja minä olen kyllä sitä mieltä juuri tuosta äsken, mitä Sirpa esitteli, tuo hyvän mielen työpaikka, että pitäisi olla tämmöinen mielenterveyden ensiapukoulutuskin työpaikoilla pakollinen, ihan niin kuin ensiapukoulutuskin. Että ensiapukoulutuksessakaan ei tuo tavallaansa mitään semmoista uutta ja ihmeellistä, mutta kuitenkin näitä asioita puheeksi ottamalla, niin ne pysyy tavallaan se ihmisten mielissä ja siellä selkärangassa, että miten näihin sitten suhtauttaa. Että tämän tyylisiä ajatuksia mulla tähän, mitä Saila jo sitten sanoo. Kiitos. Joo, ja vielä tuosta tuli mieleen, että juuri mitä Iida tuossa aikaisemmin sanoi, että me ollaan ehkä kirkossa aika varovaisiakin juuri, että varotaan toista ja siinä tulee sitä, että toinen vetäytyy ja että uskalletaanko ottaa puheeksi, niin mä ajattelen, että ihan niin kuin tässäkin, kun me ollaan Marja-Leenan kanssa vetäjinä, niin me on kuitenkin ollaan aika erilaisina ihmisinä, niin jo se, että me uskalletaan olla omia itseämme ja puhua avoimesti toistemme kanssa ja että se aina lähtee niin kuin siitä, että mitä enemmän meille tulee sitä avointa puhetta, niin siinä nämä koulutukset toimii tosi hyvin ja edistää sitä myös sitten sinne työpaikalle. Sitten ihan näitä mielenterveystaitoja, kun siellähän on erilaisia työntekijäryhmiä, niin kuin esimerkiksi seurakuntamestarit, jotka kohtaa hyvinkin, voi olla tosiaan mielenterveysongelmainen ihminen tulla siihen
siihen, ja ei siinä ole aina diakoniatyöntekijä paikalla, niin seurakuntamestarit kokivat myös, että he saivat tämmöiseen kohtaamiseen sitten taitoja, kun mitä he eivät ammatin puolesta olleet koulutuksissaan saaneet välttämättä, ja he koki siinä vähän arkuutta. Niin, ihan tämmöisenäkin tavallaan niin kuin ammattitaidon lisääjänä he koki tätä koulutusta myöskin. Ja tuossa oli joku kysymyskin siitä, että miten, niin tosiaan näitähän meni hiippakunnittain tai alueittain, että me oltiin Marja-Leenan kanssa näitä pohjoisen alueen kouluttajia ja joka alueella oli sitten omia kouluttajia, eli tavallaan eri puolelta Suomea meitä tähän työhön koulutettuja seurakunnasta pitäisi löytyä vaikka hiippakunnan kautta. Siellä oli kysymys. Niin, tai Oili Marttila Kirkon työmarkkinalaitoksesta ja samalla myöskin tästä Kirteko 2030 -hankkeesta, ja silloin kun näitä MTA-kouluttajia koulutettiin, niin silloin oli kysymys Kirteko 2020 -ohjelmasta. Eli vuodet vierii, ja todellakin olen tosi iloinen, että tapaan teidät Marja-Leena ja Saila täällä, ja olen katsellut Kirkon koulutuskalenterista tästä teidän näistä koulutuksista, että te olette ilmoittanut siellä aktiivisesti näistä, ja on sillä tavalla tyytyväinen, että tämä on jäänyt elämään, tämä pilotti, joka silloin muutama vuosi sitten Mieli ry:n kanssa toteutettiin. Eli Kirteko ja Mieli ry yhdessä tässä oli liikkeellä. Ja näitä todellakin haettiin, näitä kouluttajia tai teitä kouluttajia eri hiippakunnista, ja mä pyysin Tiina Lumijärveltä just sitä listaa, että kyllä vielä tälläkin hetkellä noin kymmenellä on oikeudet tähän MTA-koulutukseen, eli se on tietyn ajan voimassa tämä kouluttajaoikeus. Ja siinä mielessä tämä, mitä te nyt kerrotte tästä palautteesta, että tämä on niin kuin tarpeellinen, on sillä tavalla niin kuin kannustava pohtimaan sitä, mitä tuo Kati tuolla kirjoittaa, niin me kannattaa varmaan niin kuin jatkaa ja palata tähän, että miten me pystyttäisiin vahvistamaan tätä verkostoa ja tarjoamaan niin kuin entistä laajemmin tätä koulutusta. Ja tähän toisaalta liittyy tuohon merkkijuttuun, että vaikka siellä merkissä ei mitään tämmöistä koulutusta edellytä, niin tämähän tukisi niin kuin sitä tavoitteellista mielenterveyden johtamista työpaikalla, että on tällaista osaamista ja kaikki tuntee nämä kysymykset. Mutta tämä oli todellakin pilotti, ja näitä on, tai teitä on kymmenkunta kouluttajaa, ja osa ilmoittaa siellä Kirkon koulutuskalenterissa, ja osan tietoja ei tietysti näy missään, jos ei sitten ole tuolla Mieli ry:n sivuilla ilmoittanut, vaikka sielläkin voi näkyä näitä koulutuksia. Ja toki tietysti kaikki muutkin ne Mieli ry:n koulutukset on käytettävissä tähän liittyen. Mutta varmaan se, että on sieltä lähellä omaa työpaikkaa tai siinä omassa hiippakunnassa tämä kouluttaja, niin auttaisi niin kuin sitten toteuttamaan niitä. Kiitoksia. Kiitos, Oili. Ja kiitos. Suosittelen kyllä hiippakuntasihteerin olemaan yhteydessä, että sitäkin kautta meitä löytyy. Siellä oli vielä puheenvuoroa pyydetty, oli Sirpa. Ole hyvä. Joo, kiitoksia Saila ja Marja-Leena. Tosi kiva kuulla, että olette toteuttaneet mielenterveyden ensiapukoulutusta siellä teidän toimestanne, ja hienoa, että on kiinnostusta siihen löytynyt. Sen verran olisin tarkentanut aikaisempaa, mitä tuossa puhuttiin, niin tuo mielenterveyden ensiapu 1 -koulutus, joka tunnetaan myöskin nimellä mielenterveys elämäntaitona, niin se on kyllä ihan Suomessa kehitetty. Se on Mieli ry:n oma kehittämä tuote, ja sitten taas tuo mielenterveyden ensiapu 2 -koulutus, niin se on tullut sieltä Australiasta, ja siinä tosissaan tutustutaan niihin tavallisimpiin mielenterveyden häiriöihin, minkä tyyppisiä oireita niihin saattaa liittyä ja miten niitä asioita voisi sitten ottaa puheeksi. Joten oikein suositeltava koulutus myöskin se, niin kuin sieltä kerroitte, että tämän tapaisia kohtaamisia siellä teidänkin arjessa tulee vastaan. Ja koulutuksissahan on sitten myöskin se hyvä puoli, että niihin osallistunut henkilö niin voi hakeutua sinne ohjaajakoulutukseen. Niitä ohjaajakoulutuksia järjestetään koko ajan, ja ne on maksuttomia.
Ja pääsy vaatimuksena on sitten, että on jonkin verran ryhmän ohjaamiskokemusta ja nyt pitäisi myöskin olla sitten tietenkin niitä tietoteknisiä taitoja, koska materiaalit on sähköisinä ja koulutuksia voidaan nyt pitää myöskin etänä, eli siitä on valmistunut se uusi malli, että voidaan myöskin tälleen videon välitteisesti sitten tarjota niitä koulutuksia, jolloin osallistujan paikkakunnallakaan ei ole sitten merkitystä. Ja ohjaajapätevyys on voimassa kyllä niin kauan aikaa, kun pitää niitä koulutuksia. Eli siellä on vaatimuksena se, että kolme vuoden aikana pitäisi toteuttaa 3 koulutusta, niin silloin pysyy sitten tämä pätevyys edelleen voimassa. Kiitoksia. Kiitos Sirpa, ja minun täytyy heti tunne paljastaa, että muistin väärin tämän, että se oli tämä ensimmäinen, oli tosiaan suomalainen ja sitten se oli sieltä muualta se toinen koulutus. Ja tosiaan meitä Rovaniemelläkin on ihan useampi kouluttaja tällä hetkellä, oli just maanantaina yhdessä Mieli ry:n palaverissa, että jolla on voimassa oleva koulutus täällä Rovaniemelläkin, mutta tuota seurakunnassa ei tällä hetkellä, en tiedä niin kuin mikä on tilanne seurakunnan työntekijöiden keskuudessa, mutta tuota, löytyy meitä. Hieno juttu ja toivottavasti tulee vielä paljon lisää. Ja tuo oli myöskin, kiitos Oili, jotenkin oivallinen ajatus myöskin se, että tämä koulutushan olisi vallan mainio yhdistelmä tuon merkin kanssa, että kyllähän siellä niin kuin sitä mielenterveyden edistämiseen suunnitelmallista johtamista niin tukee se, että niin esihenkilöt kuin työntekijätkin niin tietäisivät mahdollisimman paljon siitä, että miten sitä mielenterveyttä vahvistetaan ja minkälaiset asiat sitä ehkä voi sitten horjuttaa. Joo, ja tuossa oli tuota Johannalta kiitos palautteesta, niin tuota, pilottiryhmä ihan helposti vaikka ihan oman tiimin kanssa, että tuota, ihan lähteä siitä läheltä ja uskon siihen, että tavallaan niin kuin se hyvinvointi lisääntyy siitä ihan läheltä sinne ulos asti, eli että seurakuntaan viestittyy ja seurakuntalaisille se, että miten me voidaan siinä ihan pienessä yhteisössä lähityökavereiden kanssa ja miten me osataan toimia ja ottaa asioita puheeksi. Niin. Ja nythän meillä Marja-Leenan kanssa peruuntui juuri koronan takia. Meillä olisi ollut jo Kuusamossa ja on tulossa Ivaloon koulutus, mutta nämä Teams-koulutukset on kuulemma tosi hyvin onnistunut, että tämä on nyt ehkä tätä arkipäivää sitten näidenkin osalta. Mutta totta kai se on aina toivottavaa ja ihanaa, kun ollaan läsnä ja paikalla ja yhdessä voidaan myöskin liikkua ja ei vain istua paikallaan, että me on aina pyritty siihen, että nämä koulutukset olisi myöskin ihan fyysisiä ja kokonaisvaltaisia, eikä vaan, että tavallaan niin kuin mieli työskentelee koko ajan ja tuota, puhutaan, että myöskin sitten on pyritty aina ottamaan semmoisia muita elementtejä näihin. Joo, juurikin näin. Että harjoitteet on tärkeitä niissä meidän live-koulutuksissa, mutta kiitoksia. Meillä taitaa aika nyt täyttyä. Kiitos. Mä annan kohta Keijolle puheenvuoron. Muuten on vaarana, että mä jatkan puhumista. Mä näytän teille vaan tällä viikolla, niin sosiaali- ja terveysministeriö on antanut mielenterveyden manifestin työpaikoille ja otsikkona on, että yksin pärjäämisen aika on ohi. Se sisältää 10 kohtaa, ne on tuossa kalvossa tiivistettynä hieman suppeampina, ne löytyy netistä ja laitetaan. Mä laitan muuten saman tien linkin tuohon chattiin, niin pääsette tutustumaan siihen. Mutta nyt mä olisin valmis antamaan Keijolle puheenvuoro. Haluatko ottaa hallinnan myös tästä esityksestä? Kiitos. Sä voit sieltä vaihtaa kuvaa tarpeen mukaan. Joo, mä oon Keijo Hiltunen ja tässä työryhmässä yhtenä jäsenenä. Ja
ja järjestöt ja työmarkkinajärjestöt yhdessä työmarkkinalaitoksen kanssa on ollut näissä työelämätilaisuuksissa toteuttajina ja nyt sitten tässä webinaarissa niin TTK on ollut sitten vastuullisena vetäjänä ja kuntaryhmän riskit haltuun -hankkeen työryhmässä ollaan toimittu tässä. Työhän jatkuu näiltä osin niin työturvallisuuskortin päivittämisellä edelleen, eli työ ei ole koskaan valmista, voidaan todeta niin. Mutta sitten tuosta verkkovalmennuksesta tässä nyt näkyykin tulevaisuuden työelämätaidot -verkkovalmennus, joka on edelleen koko vuoden mahdollisuus ottaa osaa siihen koulutukseen etänä. Ja toivotaan tietysti ja kannustetaan siihen, että kaikki ne, jotka kokevat nyt sitten tällaisen asian hyödylliseksi omassa työssään, niin ottavat myös mietintään, että olisiko tällainen verkkovalmennus sitten mahdollista toteuttaa siellä omaan tahtiin, joko työpaikalla tai sitten muutoin. Kuitenkin sitten sen lisäksi, että tätä tulevaisuuden työelämätaitoja on tässä jo viime vuodesta lähtien edistetty, niin sen lisäksi tänä keväänä tapahtuu kirkon työelämähankkeen puitteissa, niin kirkkotilaisuuksia, verkostotilaisuuksia järjestetään, kuten tässä näette, niin ensimmäinen tämmöinen tapaaminen on 16. huhtikuuta, jossa aiheena on kirkon työyhteisöjen tila, ja sitten nämä aiheet menevät tänä keväänä siten, että 3 tapahtumaa on järjestetty, ja syksyllä syyskuussa 24. päivä on sitten vielä digitalisaatiosta ja sen mahdollisuuksista, mutta sitten sokerina pohjana niin vielä Kirteko Gaala tuolla lokakuussa 29. päivä, että laittakaa kalenteriin ne merkintä, että muistatte ilmoittautua ensinnäkin ja ilmoittautumisaika on tuohon 16. huhtikuuta tapahtuvaan aloittavaan webinaariin vielä menossa, ja nämä järjestetään iltapäivisin perjantaisin ja ovat sinänsä niin kuin kannustamassa teitä sitten siellä työpaikoilla siihen, että se vuorovaikutteisuuden ja moniulotteinen keskustelu olisi sitten myös mahdollista tältä osin, ja kannustamme teitä hyvin voimakkaasti siihen, että jatkatte keskustelua ja luotammekin siihen, että keskustelua näistä asioista riittää, varsinkin näinä poikkeuksellisina kausina, mutta myös tämän koronakauden jälkeenkin. Tässä ensimmäisessä tilaisuudessa niin sen verran tästä kerron, että täällä keskustelua ohjaamassa on Laura Arikka erätaukosäätiöstä ja toivotaan tervetuloa erityisesti seurakunnan työnantajan työntekijöiden edustajat, mutta tähän ensimmäiseen tapahtumaan niin voivatkin sitten osallistua. Ja chattiin voitaisiin laittaa nuo linkit vielä, miten tänne ilmoittautuminen tapahtuu. Ja sitä kautta sitten näette todellakin sen, että se on hyvin helppoa, yhdellä napin painalluksella pääsette näihin tilaisuuksiin mukaan. Mutta näiltä osin ja näillä puheilla niin omalta osaltani tahdon toivottaa teille hyvää, kaunista, aurinkoista ja lämmintä kevättä, ja toivotan myös terveyttä, että kaikki olemme sitten myös hyvässä kunnossa jatkossa. Kiitos teille ja minun puolestani näkemiin, ja jos sitten vielä Saralla on tähän jotain, niin ole hyvä. Kiitos. Mä jatkan kiittämistä, eli
Lämmin kiitos kaikille, jotka puhuivat tässä webinaarissa ja myös kaikille, jotka kuuntelivat, keskustelivat, kirjoittelivat, olivat mukana ja ovat jatkossakin mukana. Eli materiaalit löytyy sieltä hankkeen webinaarisarjan sivustolta ja työ jatkuu. Kiitos kaikille.